Big François sijaitsee tässä Kotkan torin laidalla. Tuolla näkyy kaikki noin fasaatit vieressä ja tässä on kivasti pysäköintitilaa ja tuolla on vielä toi Kotkan kaupungin talo. Tervetuloa Boutique François, joka on siis pieni kivijalkamyymälä ja verkkokauppa Kotkan keskustassa, torin laidalla, keskuskatu yhdessä. Meillä on myynnissä naisten vaatteita ja asusteita arkeen ja juhlaan, tähän sisustustarvikkeita ja käyttökosmetiikkaa. Meillä löytyy upeita käsitehtyjä koruja. Osa koruista on tehty kierrätysmateriaalista ja kaikki on käsitehty. Meidän butiikin suosikkiartikkeleja on mekko. Mekko sopii arkeen ja juhlaan. Asustamalla saat niistä monesti erinäköisen tässäkin. Tällainen ihana frillamekko. Laitat vaikka pyön tähän, niin avot tulee taas näin. Ja koruja tähän, niin saat ikään kuin arkisesta farkkumekostakin todella juhlaan. Ollaan tässä päällä nyt meidän uutuusmerkki Selvesin ihana kuviollinen trikotoppi ja sitten Zabajonen tekstilinahkaiset leggings. Ja nyt katsotaan, miten tämä asukokonaisuus muuttuu. Laitetaan siihen päälle. No niin, nyt olisin valmis keväiselle aurinkoiselle Kotkan kadulle. Laitoin vaaleanroosan värisen farkkutakin päälle. Sitten asustin sen kanervonvälisellä vasessuolin huivilla. Ja sitten tällainen kiva nahkainen kännykkälaukku. Mulla on tässä tämmöiset ihanat INB-designin Oulussa käsin tehdyt kasvikorut. Näissä koruissa on aidot kasvit sisällä. Jokainen on ihan siis yksilöllinen. Toista samanlaista korua ei ole. Tässä olisi esimerkki. Olemme avanneet Boutique François'n takahuoneeseen second hand shopin, joka nimi on Style of Love. Tänne voit tuoda omia vanhoja käytettyjä vaatteita ja asusteita ja me myymme ne sinun puolestasi. Me voimme hinnoitella aarteesi puolestasi, eli tämä on ikään kuin täyden palvelun second hand. Jos et jaksa itse tuoda vaatteitasi tänne, niin me voimme hakea ne kototasi. Pidämme niistä vaatteistasi erityisen hyvää huolta. Täyden palvelun Vintage Shop. Ja tämä on siis ainutlaatuinen konsepti. Boutique Françoisista löytyy uutta ja käytettyä. Ja Kotkan torin laidalla. Tervetuloa.